Suomen kesässä vettä tulee usein, ja joskus taas aurinko porottaa liiankin kuumasti. Järbo-levyistä teet ulkotilan, josta sade ja liiallinen kuumuus pysyvät poissa. Luethan asennusohjeet huolellisesti ennen asentamista. Poista tarvittaessa vanha valokate. Käytethän suojalaseja mahdollisten irtoavien palojen takia. Maalaa ruoteiden yläpinnat valkoisiksi, jotta lämpötila ruoteen ja levyn välissä ei pääse nousemaan liian korkeaksi. Kova kuumuus saattaa aiheuttaa muutoksia muovissa. Levyt asetetaan puuosista kootun rungon päälle, jossa ruoteet ovat noin 60–70 senttimetrin välein. Ennen sahausta mittaa levyt katolle sopivan kokoisiksi. Levyjen on ulotuttava alaosastaan vähintään 5 senttiä, mutta enintään 15 senttiä uloimman ruoteen ulkopuolelle, jotta tuuli ei pääsisi tarttumaan katteen reunoihin. Levyjen sahaamiseen voit käyttää pienihampaista sahaa tai ohuella katkaisulaikalla varustettua kulmahiomakonetta. Käytä hyväksesi ensimmäiseksi sahattua levyä, jotta saat kaikista levyistä saman mittaisia. Valokatelevyjen kaventaminen pitkittäissuunnassa onnistuu myös vaikkapa tavallisilla saksilla. Järbo-levy kiinnitetään puurunkoon plasmo-valokateruuveilla, joissa on alumiini- ja tiivistealuslevyt. Ruuvissa olevat siivekkeet tekevät levyyn oikean kokoisen reijän, jolloin levy pystyy liikkumaan lämpötilavaihteluiden aikana. Kiinnitä levy ruoteeseen profiilin aallonpohjakohdasta. Uloimpiin ja joka toiseen ruoderimaan kiinnitys tehdään joka toisesta aallonpohjasta ja muihin joka 4. aallonpohjasta. Levyt asennetaan yksinkertaisella limityksellä. Älä laita levyjä aivan kiinni toisiinsa, vaan jätä pieni ilmarako. Mikäli liität katoksen talon julkisivuun, asenna katon liitoskohtaan vesipelti. Aseta levyn ja pellin väliin tiivistyslista estämään veden pääsy talon seinään. Järbo-tiivistyslistoja on saatavana niin levyn päätyyn kuin sivuunkin. Järbo-levyllä teet helposti katoksen, jossa viihdyt. Ako Järbo Pro PC on polykarbonaattilevy, jolla on paljon erinomaisia ominaisuuksia verrattuna perinteiseen PVC-levyyn. Järbo Pro PC-levyä on saatavana 3 eri värinä sekä trapetsi- että aaltoprofiilisina. Järbo Pro PC-valokatteella on 15 vuoden takuu. Katso tarkemmat asennusohjeet ja lisätiedot osoitteesta www.pihasiparhaaksi.fi.